Lähetään nyt katsotte ei just nyt sitä nimestä. Odota. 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 Siitä. Siellä tulee se pimeä mutka. Ja sen takia se palaa. Joo, ja sitten samaan aikaan se kuuli, kun Tatu rähähti, niin se oli varmaan se. Alma tänne! Alma! Hienosti meni putkeen, vaikka minä en sitä sinne tajunnut neuvoa. Varmaan mallia. Me ensin tosta, että se menee kerran sen putken hyvin. Ja sitten alusta. Hyvä! Sitten ota uudestaan. Moi! Siinä tulee vähän ylläri, kun se lähtee tuolle aika loivalla mutkalla. Se on vähän siirtynyt tuo putki ja sitten tuleekin tiukempi mutka tuolla pimeässä loppuun. Joo. Odota. Odota. Istu. Odota. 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 Kepi. Hieno. Kepit. Taitava. Hyvä. Kerta vielä hypyn kautta kepiin. Ja metan naama eri suuntaan, että se urraa sinne. Se osaa kyllä. Kepit. Hieno. Taitava. Hyvä. Hieno. Noin. Kaikki meni täällä, niin. Muistatteko? Odota. Että sä oot tänne. Odota. Tänne. Odota. Hyvä. Odota. Tule hyvä. Nyt sä otat heti askeleen itse tonne päin, kun se lähtee siihen suuhun. Odota. Se ei taas pysy nykyään nyt. Odota. Anna kuule nappaa, niin mä pidän sen tämän. Odota. Tule. Täällä, Alma. Lähdä. Pöytä. Odota. Pituus. Rengas. Otapa pelkkä rengas, että se näkee. Rengas.
Kokonaan juoksee irti renkaasta. Pituus, rengas, hyvä! Yeah. Se oli hieno. Anna tulla muovi vielä kerran, mulla on yksi makkara. Anna. Taka. Ja puomi. Ota. Niin kuulin se on. No niin. Alma. Alma. Pitäisikö Rikin mennä? Joo. Varmuuden. Odota. Kepit. Hieno. Hyvä. Taka. Anna tähän. Taka. Hyvä. Mennä. Pituus. Pöytä. Tak. Putke. Puri. Hyvä. Joo. Se oli hieno. Ja toi oli tosi nätti ton pää. Meppien jälkeen toi takaa ja sitten tää suoraan tähän kiukeesti. Joo. Lähtö oli, että ei mä taas. Se väliä oli jo vähän paremmin.